Pisse riidulle. Yksi pisse rauhaan. Oh. On varmaan. Ne yrittää savuttaa meidän tulos täältä. Tää säästää kyllä. Niin saatanan suomalaiset on täällä vieläkin. Ei kun ne on sieltä arktisilta alueilta, ne on tottunut tähän. Tottunut kyllä. Voisiko tää matkustajia kyllä? Tossahan on kans mielenkiintoinen maja. Joo. Nää näitä eri värisiä juttuja. Tuleeko tää kyllä? Onks tossa vessa? Ei varmaan ei käy. Tulee matkustajia. Aha, tulee. Otapas se takkis pois sieltä, että valtaa ihan penkkiä. Se olikin saattamassa se mummo, ei se tullut kyytiin. Siinä oli Resiina. Resiina oli tossa. Lähdetäänkö perään sitten? Päättää kyvistä. Se oli semmosilla lukoilla kiinni. Ei se haittaa kyllä. Pekalla linkkarit kyllä saa. Joo.